Ei oo. Mitä sä kuvaat sen? Mitä Ville? Ei mitään, se olisi mun kameravuoro. Nyt ajattelin lähteä haukkaa vähän happea tässä ja mennä käymään tuon Jepun luona kylässä ja katsoa mikä siellä on meininki. Luultavasti siellä pelataan pleikkaria. Moro. Moro, moro. Pleikkarihan täällä pelataan. Missä Stiki on? Alakerrassa. Onko se tullut tänne? Ei, se just lähdössä kaupaa. No jaa. No joo, huomenta vaan. Miksa on siinä hienolla Skodalla tullut hakemaan. Huomenta. Huomenta. Mitä kuuluu? Ihan hyvä. Sä oot kameravuorossa. Kyllä. Valitettavasti. Lähetäis halliin. Good morning guys. How you doing? Saku. How are you? What's up? Huomenta. Huomenta päivää. Mitä sauberi? Ei mitään. Tuli vähän palat. Mitä raaka? Kiitos, kiitos. Onneksi olkoon killerille kanssa. Joo. Onneksi olkoon killerille. Kiitos, kiitos. Mitä on synttärit? Teekö sopimuksen? Onnea jätkä. Kiitos, kiitos. Kakkua vaan sitten. Jaha, Trevori. Pitäisikö käydä lenkin? Vois käy. Kuinka pitkä? Liiten piitti. Liiten piitti. Liiten piitti? Joo. Okei. Okay. Nyt on syykuminen. Joo, hyvä. Mites Jarkko, kauanko meneet sinne pääsee? Onko joku jonos? Ei joo, aika hiljastaa täällä. Noniin, hyvä. Pidä huoli, ettei Nikke pääse sinne mua ennen. Ei. Ei taaskaan pääse hierontaan, kun tää sama naama on täällä aina. Todella tekastu. Todella tekastu. Kun niin, mä olin tulossa hierontaan. Tänne kysyi Jarkolle, että pääseekö hierontaan. Ei juu. Taas mä kiroilin. No, ei voi mitään. Aina sama naama. Ja Sundilla uusi lippis. Nikke, oliks tänään hyvät treenit? Oli hyvä treeni. Niin. 5-5 päivä. Tää voi kertoa, kun pakiteltiin yhdessä. Ei mennyt kovin häävistä. South was 6th serving so far. Look at that. Gotta stay jacked, right? Yeah. Feed the beast. I'm so jacked. How was your morning? It was good, very productive. Yup. Good, got a lot done. Yeah. So, what is your plan for this day? You know, a new video game came out, so I'm probably gonna play that all day. Okay, nice. What is it? It's UFC. It's a fighting game. It's a lot of fun. Keeps me entertained. Oh, so I'll switch off between that and eating. Sounds really good. Parkchi? Just resting? No, I'm gonna finish this coffee and I'm gonna have a run to Wasa Sports Club. Work out for a couple hours. Get jacked. Oh. And I'm gonna go on the ice. Mites Sundi? Just lunch. Svenska tack. Vad ska du göra idag? Idag? Jag vet faktiskt. Tää lumpuara tähän. Laga maata. De bra. No niin, hyvää päivää. Ollaan tässä tulos Iidan kanssa hakee kummipoikaa vähän hoploppi. Katsotaan mitä mieltä se on. Ai minne? Hoploppi. Pitäisikö sun pukee vaatteet sitten? Ue päälle, niin lähdetään. Hoploppi, jää! Tultiin aika hyvää aikaan, tai ajois tänne. Tonne kun menee, niin siellä saa varmasti alaselän jumpi. Heti löytyy ainakin oikea peli täältä. Ui, mikä lämäri. Lämäri!
Vähän kolaroi. Hyvä Leevi. No Leevi, oliko kiva? Oli. Hyvä. Mullakin oli kiva ja mä oon kyllä ihan poikki. Minä jo poikki. No sen mä tiedän. Se olisi sunnuntai aamupalan paikka ja luultavasti viimeinen kuvauspäivä. Olisi voinut kyllä olla vähän parempi keli tuolla ulkona kuin... No niin, saattei tänne Karperöjärvelle vähän katsoa, jos täällä pystyisi luistella, mut aika paljon lunta täällä, että se vähän vaikeuttaa. Ja luistelemista. Jossakin paikassa on kyllä hyvä jää. Tuolla on pieni pätkä, missä pystyy luistella ihan hyvin, mutta tosiaan on aika paljon tätä lunta täällä. Ei se menoo haittaa. Se on nyt luisteltu. Ja vähän oli vaikea luistella, mutta tosiaan kiva, jos tänne aurattaisi joku kunnon pätkä. Joo, se olisi sunnuntai nyt pikkuhiljaa paketissa ja kohti iltapalaa ja nukkumaan.